Tervetuloa tänne nouralotta, Nesiri. Tuolla jo punaisella matolla kohdattiin tänään, kun olit tulossa tänne iltaan. Mitkä oli siinä vaiheessa odotukset tämän oman ehdokkuutesi suhteen, että, että voisiko se osua kohdalle, kun katsoit noita vastaehdokkaita? No juteltiin itse asiassa ajomatkavalmentajan kanssa tänne Helsinkiin siitä ja sanotaan, että ajatukset oli ehkä, että en sitä saisi, että oli, oli yllätys ja jännitti yllättävän paljon sitten, kun se hetki tuli. Miltä se tuntui olla tuolla, olet tottunut kuitenkin tuolla urheilukentillä olemaan fanien suosikkina ja kannustuksissa, mutta nyt aivan erilaisessa tilanteessa 1600 ihmisen edessä lavalla, niin minkälaisia tunteita herätti? No olihan se hieno tunne ja... ja, ja mä oon aina kuvitellut, että mä en keksisi mitään puhuttavaa siinä lavalla, mutta kyllä sieltä sitten jotain suussa tuli ja Eniten mua ehkä jännitti mun kengät ja kävellä niillä sinne lavalla, että se oli ehkä se jännittävin asia siinä. Onko nyt helpottunut olo sen osalta, että siitä on selvitty? On. <laughs> Okei, siis meillä on tässä vuoden esikuvaa Lotta Nesiri ja vasta-ehdokkaat vasta tässä olivat Mikko Ilonen, ammattilaisgolfari ja pesäpalloilija Toni, Toni Kohonen. Ja sulla on ä, ollut hieno vuosi yleisurheilussa takana, mutta mikä on tulevan kesän ja kauden päätavoite? Kyllä ne on Zürichin EM-kisat, ja Göteborissa EM-halleissa olin jo finaalissa, nyt Moskovassa välierissä ja eurooppalaisista ilmeisesti kuudes, niin kyllä Zürichissä nyt selkeä tavoite on juosta finaaliin, ja, ja, ja riippuen sitten millaisessa kunnossaan ja mitä finaalissa tapahtuu, niin mitkä sijoitukset sitten ovat, mutta kyllä se finaali ja Finaali on selkeä tavoite siellä. Kuinka paljon tuloksesta on arvioisi mukaan nipistettävissä lisää pois? Tai no, kuinka paljon tarvitaan, että sinne päästään? No kyllä se pari parikymmennystä kun siitä saa pojies, niin finaalipaikka on hyvinkin mahdollinen. Ja varmasti huonommallakin ajalla sinne pääsee, mutta sen että se on niin kuin itseä tyydyttävä aika ehkä. Koska nähdään ensimmäinen 13 sekunnin alitus suomalaisittain? No se olisi tarkoitus ollut nähdä jo viime kesänä, mutta toivottavasti heti kesän alussa. Että kyllä se on edelleen tavoite ja sitä, siitä, niin siihen uskon ihan, ihan täysin nyt ollaan jo niin lähellä sitä aikaa.